Se oli hyvä. Eka! Jesse. Hyvin huule. Ai. Dang. Tervetuloa seuraamaan uutta Skeittipuistot Suomessa-sarjan jaksoa tänään tänne Rajamäen Skeittipuistoon. Niin kuin melkein kaikissa muissakin jaksoissa, niin tänään sade pääsi yllättämään skeittajat. Saman tien kun tultiin, alkoi sataa kaatamalla vettä. Mikäs ensivaikutelma tästä parkista? Vielä ei hirveästi kerännyt skeittaa, mutta mikä fiilis? Ihan siisti, pystyy vetämään ympäri tässä tälleen, niin ei lopu linjat varmaan kesken. Jep, tää on kyllä tosi mukavasti tehty silleen tää parkki. Tää on tämmönen ikään kuin kolmion muotoinen. Tässä voi rullaa ympäri tätä ja tehdä kaikkia linjoja. Tää parkki on tosi pieneen tilaan tehty, mutta täällä löytyy vaikka mitä. Ootko Vallo muuten ennen käynyt täällä? En oo kyllä ikinä käynyt. Meikä on kerran käynyt aikaisemmin täällä joku muutama vuosi sitten. Mitä sä veti täältä silloin kun sä olit viimeksi? En kyllä oikeastaan itse edes muistakaan, että pitää laittaa video taustalle. Nyt näkyy. Onko sulla mielessä tai obstaakkeli, mitä tekisi mieli eniten skeittaa? Ei nyt varsinaisesti silleen. Kiva, jos pystyy vetämään joka puolelle jotain, niin chilli. Onko jotain odotuksia tämän päivän sessareista? No eipä oikeastaan. Jalat on aivan poikki tosta viikonlopusta. Vähän huonosti tuli nukuttua, niin en kyllä yhtään tiedä lähteeksi mitään. Mutta jos pari temppua saisi päälle, niin ihan fiilis olisi. Katsotaan miten käy. Meillä on tässä tuntiaikaa skeitata suunnilleen ja sit pitää lähteä himaan. Mikä fiilis meni ekalla? Ihan kiva, että meni ekalla. Vähän huterra olo. Ehkä kerran vielä. Ei vitsi, ne kiehtoro. Myy huule. Se olisi nyt pikaset sessarit takana. Mikä fiilis sai parkista? Ihan jees. Aika kiva tommonen sokkela. Voi vetää ympäri tossa. Löytyyks mitään lempiobstakkeliä? Vanha kunnon kurbit. Aina klassikko, jos ei oo mitään leppariobstakkeliä, niin niitä voi aina skeittää. Mut mitä mieltä sä oot tosta niinku metallisesta kulmasta? Se vähän rajoittaa, että mitä temppu yleensä tekee. Et sit jos on kulmarauta, niin yleensä tekee enemmän grindejä. Ja sit jos on marmoriin, niin enemmän slideja. Itse tuntuu, että oli vähän haastavaa, kun tietysti semmos backtailia silleen, että jos se teili osuu siihen betoniin, sit se saattaa jökkää. Pitää yrittää silleen slaidaa se kulmaraudan päälle, se liukuu paljon. Vai mitä mieltä sä olit? Aika samoin linjoille, että just betonia ei luista niin paljon kuin marmorikurbi, niin jos se on liikaa siinä päällä, niin sit se tökkää aika helposti. Mitäs toi hänkkä, mikä on tässä takana, tää jööti? No siis ihan hauska obstakeli sinänsä, sai hyvin vauhit siihen, mutta vähän ehkä liian paksu. Tai silleen tuntui oudolta, kun on tottunut semmoiseen ohuempaan reiliin, mutta ehkä vähän jopa paksumpi vielä oli kuin tuolla uudessa Ponkesparkissa. Mut kyllä siellä sai fiiblet kuitenkin lukkoon ja tolleen, mut vähän joutui kuumottelemaan, just kun vähän erilainen tatsi siihen kuitenkin. Itse tulee aina mieleen noista, että kuuluuko ne snookkaparkkiin. Mut tossa oli kyllä ihan hauska tommonen pole, mitä jätkä pääsi kans kokeilemaan. Joo, toi on hyvä lisä aina. Pitkästä aikaa pomppi. Kovaa! Ei jaksa. Ei hyvä. Tässä löytyi Mikaelin minikin. Go home. Äijä veti äsken kickflipin sandaalit jalas. Miten sä päätit siihen ratkaisuun? Toissa kesän kun skeittas, niin yritti lopettaa sessareit ja sit laittoi sandaalit päälle, mut sit tuntui ihan mukavalta skeittää sandaalit jalas, niin alkoi sit skeittaa ja sit se on jatkunut ja nyt ei oo tänä kesän hirveästi sandaalit jalas skeitannut, niin tuli vähän rykästy yksi flippi tohon väliin. Eikö sua yhtään kuumota, että se naarmuttais varpailla vaikka? Ei, sandaalit suojaa just hyvin. Millaset sandaalit sulla on? Tämmöt. Kloin sandaali. Vanha kunnon espoolainen merkki.
Niil kelpaa skeittää. Yeah. Mitä mieltä sä olit tästä Parki Flatista? Aika karhea flatti, oli vaikea reverttaa temppuja. Kuitenkin rullasi sille ihan hyvin, mutta tosiaan revertit ei vaan liukunut. Vähän ehkä samantuntunen jopa kuin Olarin Parkissa. Toisaalta sit pitää vaan temput vetää kunnolla päälle ilman reverttejä. Tääkin on varmaan ollut jonkin aikaa tää parkki tässä, niin betoni on sit vähän ottanut pintaa ja hittiä. Sitten oli vähän hiekkaa kans tossa flätin päällä. Se nyt ei näy tässä videolla, mutta se vähän jollain tapaa häiritsi. No Vallu, mikäs kouluarvosa lähtisi tälle parkille? Mä annan 7. Tuntui vähän silleen, että niinku, just noi kikkerit ja nämä hyndät, niin oli vähän epätasaisia silleen, että kyllä se huomasi, kun siinä rullasi. Mut muuten kyllä täällä pystyi skeittämään ja oli jokaiselle jotakin. No mites Mikael, minkä arvosan annat? Ja kyllä meitsi antaisi ehkä 8.5 ainakin tälle, koska on kuitenkin tullut noita Suomen skedeparkkeja kierrettyä sen verran paljon. Ja tää on kyllä niinku mun mielestä aika monipuolinen tämän kokoonsa nähden. Tai ehkä sen takia just 8.5, koska tässä on pienessä tilassa monta obstaakkeli. Harvassa parkissa on niinku näin montaa. Jos verrataan vaikka johonkin Niittarin parkkiin, mikä on niinku vielä isompi kuin tää, niin täällä on niinku yli puolet enemmän asioita tehdä. Löytyy ditsiä. Hyvä ditsi oli muuten. Heittoreili, letkeä molemmille puolille ja toi pikku hänkkä. Löytyy manuboksi, reili ja 2 kurbia. Niin, siis on siinä aika paljon kaikkea kun miettii, et sen takia 8.5. Mitäs minirampi? No minirampi ei ollut, mutta sen takia tää onkin vaan 8.5. Mutta oli tässä kuitenkin yksi kaari, joka oli ihan mukava se. Tuleeko mieleen jotain kritiikkiä tästä parkista? No siis ehkä tää obstaakkeli, mikä meidän takana on, niin on silleen vähän niinku mitään sanomaton. Et siihen on niinku hankala tehdä yhtään mitään ja sit jotenkin se tossa päällä toi, mihin pitäisi grindata, niin se on, niinku, se on betoni, että se ei ole mitään niinku marmoria tai graniittia tai tolleen, niin se on varmaan hankala saada myös liukumaan. Tai mitä mieltä sä oot? Meikä fiilisteli tätä, koska tässä Tapiolan hallilla oli joskus samanlainen obstakkeli, mutta siinä oli kyllä kaikki ne koparit ja ei ollut betoni tuota päällystä, mihin piti grindaa. Jep, voihan se olla silleen, että jos sitä vahaisi vaan kunnolla, niin sit toi alkaisi liukua, mutta jotenkin toi näyttää siltä sitä hyvinvästi jenkiskeitannut. Next level obstacle. Tultiin tosiaan kotimatkalla Manseramasta Tampereelta tänne parkille. Mikä fiilis jäi siitä Manserama-tapahtumasta? Aika hullui kahri juttuja ja vähän oli semmonen hellride-meininki, mutta sit kuitenkin pienessä mittakaavassa, niin oli ihan siisti. Oli kyllä siisti katto, oli ihan kunnon maailmanluokan menoa siinä Vertissä, kun siellä oli ulkomailta tullut kovia vetäjiä. Lähtikö mitään Tampereelle Manseramassa? No siis ei kyllä oikeastaan. Vähän oli tatsi hukas, mutta muutama peruskaaritempun tein siellä kennelin ulkopuolilla. Mites lähtiks jätkällä mitään matskua? Käytiin ainakin pikaseen siinä rennolla. Parit kurvijutut. Jätkä vissiin veti ensimmäistä kertaa sen nollia ja tailslide bigspinni. Joo. Vähän tullu treenailtu nyt kesäaikaan ja oli kiva, että pystyy taskeneen ja tälleen. Ei siinä, kiitos, että katsoit tämän videon ja muista ihmeesti tilata kanava, niin tulee lisää skeittipuistot Suomesta jaksoa eri parkeista. Onks sulla Vallo muuten mielessä pitää parkkeet, missä haluaisit käydä? Jätkä on ainakin ollut jotain uutta dyytä vääntämässä tässä viime aikoina. Joo, tulkaa Tunkiolle. Siis Tunkio dyy, missä se on? Finnon metriksen vieressä. Mitä sieltä löytyy? Betonihärveleitä joka lähtöön. Pitää käydä siellä joku päivä tsekkaamassa mestit.